Hyvää huomenta. Taas seuraava päivä. Nyt vesi on laskenut sen verran, että rannat näyttää olevan suht kunnossa, joten nyt olisi sit tarkoitus lähteä hakemaan lisää puita ja, you know, tekemään sitä, mitä olisi pitänyt tehdä eilen, kun ei päässyt. Kelkka on jo käynnissä. Yllättäen mä oon täällä taas jossain kuvaamassa videota, mutta ehkä noi on jo tottunut siihen, että ne joutuu välillä vähän vaan odottamaan, koska hullut tubettajat on rasittavia. Moi. Mut lähdetään sekoileen. Kuvan niin kauan aikaa, kun mun kamerassa riittää akku. Ja sit, jos se loppuu, niin sitten ette saa enempää. Jarno kävi uimas. Moi. Onks kivaa, pojat? Tätä meidän ahkio vähän kuoli. Ja siis tää on muuten, you know, ihan ok. Mut kun tää on nyt niinku kolmas. Ja aina sama niinku, aina. Aina sama puoli. Ja plus siis sitä korjattiin jo eilen. Ja nyt se kuoli taas. Ollaan me nyt melkein puolessa välismatkaa. Ei oo. Jolla sitäkään. Ei edes päästä niin pitkällä kuin viime. Ei oo. Joo, niin tota. Me tehdään nyt sit jotain. En tiedä. Silleen kun miettii, miten tää päivä on mennyt, niin on tosi kiva nähdä metsästyskoiria töissä. Mut meidän tuurilla... Meitä ammutaan varmaan kohta jotain muuta vastaavaa. Joten me toivotaan, että toi koirat menee vähän kauemmas nyt. Meni jo onneksi. Jep. Niillä on jahtipäät. Jaa. Et kuva. No kyllähän nyt kuvataan, kun sieltä et ratkaisuja. Oho. Mä ajattelin, että jos tässä tekis niinku... Mä menen liina poikki. Ai niinku se on tosta terävällä vai? Ei me. On meillä onneks liinoja mukaan. On meillä liina. Ota kaikki liina, niin kyllä sit kestää. Niinku jotenkin noin. Eikö siitä pitäis pysyä? Minne sä haluat vedon? Vai? Minne sä haluat vedon? Sinne johonkin. Vai? Joo. Joo, toi on ihan hyvä. Ihan hyvä idea.
Mä en kyllä itse asiassa tiedä, onko toi apua vai apua. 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 Eli siis, meillä menee vahvasti. Edelleen ajettiin hakemaan asioita, mitä piti hakea. Ja... ei, mulla ei enää mitään sanottavaa tähän. Mulla ei niinku mitään sanottavaa. Nyt meidän pitäisi saada se ahkio takaisin, korjata se. Ja sit yrittää taas hakea puita. Mut sä oot sentään mennyt jäistä läpi. En, sä olit siellä. Oi kamalaa. Mitähän tässä seuraavaksi käy? Ja taas mennään. Saavutus. Tällä kertaa me päästiin perille. Me saatiin puut tohon kyytiin. Ja nyt meidän pitäisi selvitä vielä takaisin. Joten toivotaan parasta. No nyt löytyy mutaa. Löytyy. Paljon mutaa. Luoja. Tää on keski vaikka. Se on nyt sitten siinä taas. Taas sama reikä. Miksi aina käy näin? Miksi aina ollaan jumissa tässä samassa reijässä? Siellä se on. Buli buli. Hyi. Tämähän on lystiä. Mitä? Okei, me päästiin perille. Ei jääty kuin kerran jumiin. Ja kerran tiputtaa. Ja kerran joku nimeltä mainitsematon putos kyydistä. Siitä ei puhuta. Laittakaa kommentteihin, jos haluatte nähdä. Voin laittaa shortin teille. Nyt on vissiin tahkion tyhjennys. Ja sit olisi niinku, hei, saatu tehtyä se, mitä lähdettiin tänne tekemään. Eikä siihen mennykään kauhean kauan. Vittu kuus reissua, vaikka kolmelta pisellä. Kolme reissua vaan tuli puuta. Selvittiin perille, tultiin siis hakemaan vielä vähän vettä tänään. Nyt sitten ehkä ei tarvitsisi enää ihmeemmin ajella meidän tuurilla, se ei ole välttämättä aina paras idea. Istuin ahkiossa, oli ihan hauskaa, en ole aikaisemmin ollut, niin kiva kokemus kai, jos sit voi kokemukseksi laskea, mut you know. Sitten päästäis vielä kotiin. Jääkää. Ai niin, laskettiin, että siellä tonne. Mä en jaksa tuota suppilaa tappaa. Mä oon hirveä homma. Ihana. Yeah.
se nyt vie. Hyvää huomenta. Nyt olisi viimeinen aamu ja ollaan lähdössä poispäin. Eli lähdetään takaisin kotiin aamulla. Joten yhteysalus on rannassa about 7.20. Kello on nyt jotain 6. Joten siivoiltiin eilen illalla kaikki valmiiksi about ja nyt pitäisi lähteä yrittämään ja katsoa, että onnistuuko tämä lähtö oikeasti tähän aikaan. Kaikki on vähän väsyneitä, mut Jarno nukahti lattialle. Kaikki on hyvin väsynyttä, mut lähdetään kotiin ja katsotaan, miten noi jäille ja jäältä pois menemiset onnistuu. Se on ollut vähän teemana tässä reissulle, että aina ei pääse. Toivotaan, että päästään.